Mä oon Roosa Kinnunen ja mä opiskelen osa-alalla kaksoistutkintoa, eli liiketoimintaa ja sitten lukio-opintoja. Peruskoulun jälkeen mietin valintaa lukion ja sitten liiketalouden välillä ja tosiaan sen takia valitsin sitten kaksoistutkinnon, että siinä saa molemmat. Sitten mä halusin myös yleissivistävää koulutusta ja haluan jatkossa lähteä sitten opiskelemaan yliopistoon. Lisäksi myös mun valintaan sitten vaikutti myös vanhat ja penkkarit, jotka sitten haluan päästä nauttimaan. Lukio-opinnot vaatii itseltä aika paljon panostusta ja myös motivaatiota, koska lukiojaksoilla totta kai tulee paljon läksyä ja enemmän kuin mitä peruskoulussa ja sitten on koeviikkoja ja sitten myöhemmin ylioppilaskirjoitukset, jotka vaatii itseltä aika paljon jaksamista ja myös aikatauluttamista. Ammattilukiossa opiskellaan niitä aineita, mitä me kirjoitetaan ylioppilaskirjoituksissa. Mä itse kirjoitan pakollisen äidinkielen, lyhyen matikan, enkun, terveystiedon ja psykologian. Ja terveystiedon mä itse asiassa kirjoitinkin jo keväällä ja loput sitten syksyllä ja ensi keväällä. Ammattilukio hyvinä puolina on se kiva vaihtelu lukio-opintojen ja sitten ammatillisten opintojen välillä, koska ne suoritetaan sitten aina omissa jaksoissa. Suosittelen kaksoistutkintoa sellaiselle ihmiselle, joka haluaa suorittaa ammatin sekä ylioppilastutkinnon samalla kertaa. Osa on. Kaikki on mahdollista.